mä olin 10-vuotias tosiaan. Nyt olisi vuorossa lisää Minecraftia ja ennen kuin mä aloitin tämän videon, mä ajattelin, että voitais käydä kattoo mitä kaikkea mä oon niinku tähän maailmaan rakentanut. Koska me ollaan rakennettu aika paljon. Ainakin käydään nyt ensimmäisenä tää meidän talon, kun se on varmaan pääasia tässä meidän koko pelisarjassa. Tossa on nyt toi, se on aika hieno. Juu, toi seinä näyttää vähän tyhmältä. Me voitais korjata se nytten, kyllä. Tarviin vaan vähän näitä. Ja tää ei todellakaan riitä. Joten nähdään sitten, kun mä oon hankkinut lisää materiaalia. Mutta se on nyt hakattu aika lailla kaikki puut, mitä me tarvitaan. Mä nyt hakkasin vähän graniittiakin, että sitä voi käyttää, jos me halutaan tehdä sit jollain tavalla hienompi, mut jos tulisikin tästä nyt. Joo, me tarvitaan näitä. Mutta täältä ne. Missäs ne on? Ne on tässä toisessa arkussa, koska mä pistin ne sinne. Noin. Ja nyt mennään rakentamaan mun pihasta hienompi. Itse mä laitan vahingossa tohon. Sitten pistetään tänne vielä vähän sen. Noin. Okei, nyt on kyllä aika mennä nukkumaan. Mä oon ihan liian väsynyt. Eikö nyt oo yö? Taas tää ei oo yö. No jos mä nyt juoksee yläkertaan ja tuun alas. Noin. Ja tosiaan kiitos kovasti 46 seuraajasta, toi on ihan älytöntä. Mun kanava vaan kasvaa niin paljon. No niin, yhtäkkiä mä nyt pääsenkin vaan nukkumaan. Näin ihmeellistä se on se Minecraft, kuulkaas. Otetaan tätä tähänkin. Hieno sisustuselementti. Okei, tää on kyllä ihan kauhea, mun on pakko vaihtaa tää. Okei, mut tykätkää tästä videosta, jos oot joskus pelannut Minecraftia. Otetaan haasteeksi saada tällä viikolla 50 seuraajaa. Koska musta tuntuu, että se olisi oikeasti mahdollista. Ja nyt mennään pihalle. Vitsi, mä en osaa enää käyttää ovea. Meidän on pakko laittaa tähän vielä. Mä näytän ihalta, että tää talo näyttää ihan tai köyhän talolta. Kun tuossa reunoilla jo. Tai no ei nyt ehkä ihan, on toi semmonen kartano kyllä. No niin. Okei, käydään hakkaamassa vähän lisää rakennusmateriaalia. No, nyt on hakattu vähän puuta. Ja nyt voisit vaan toivoa sitten, että tää riittää tällä kertaa. Jos ei riitä, niin sit se on vaan voi. Okei, tuolta kuuluu pelttavia ääniä tuolta luolasta.
Käydään nyt vaan nopeasti täällä. Ai nyt meillä on jo ihan tarpeeksi. Onks mulle mitään ruokaa? Onks mulle zombili? Mä joudun nyt tekemään sillä, että mä joudun nyt syömään tätä, kun muuten mä oon niin hidas. Mä varmaan teen mun aasista mulle jotain lihaa, että mä saan jotain syötä. Itsin zombi. No nyt syödään vähän. Okei, mitä tää myy? Vitsi, noin on ihan turhia. Aina tapamme. Mutta tosiaan nyt pistetään sen mun talo silleen, kun se piti. Muistatteko sitä, kun mä aloitin tää talon, kun tää oli ihan surkeassa kunnossa? No vihdoin. Koitan päästä. Okei, mä löysin tavan miten päästä katolle. Juu, tosiaan pahoittelut siitä, että mä en äsken puhunut paljon mitään, kun mä vaan keskityin pelaamiseen. Tuskin sitä ei hirveästi haittaa. Siis tää talo, tää on ihan hullu. Tosiaan nyt käydään katsoa kaikki, mitä me ollaan rakennettu. Aloitetaan nyt siitä talosta. Tämä talo. Tästä se alkoi niinku kunnolla se tää Minecraft-maa. Toi vanha talo olis niinku, se oli aika tylsä. Ja sitten täällä on meidän piha. Hei, muistatteko te, kun mä kasvatin noita siinä yhdessä jaksossa? Me ollaan saatu aasi. Okei, täällä aasilla on varmaan liian tylsät oltavat, kasvatetaan tänne puita. Noin. Nyt tossa on tommonen hieno pihakin. Okei, mulla ei oo yhtään luujauhoa. Kiva. Mulla ei näköjään oikeesti oo. No, käydään koristelemassa ainakin vähän meidän pihaa, koska se on niin hirveässä kunnossa. Laittaa vähän kukkia sinne. Nyt mä tiedän mihin nää kukat menee. Menee vaikka tohon ja tohon. Tää on taas näitä niinku oikeesti tekis mieli ottaa toi. Mä kyllä vihaan tota rakennusta. Mä en kyllä jaksa ottaa sitä vaan nyt pois. Nyt voitaisiin rakentaa kuin pikkumökki. Ihan vaan huvikseen.
Tosiaan mä varmaan rakennan. Nähdään sitten itse asiassa, kun mä oon rakentanut tän pikkutalon aivan kokonaan valmiiksi. Tai melkein. Mä en nyt jaksanut rakentaa sitä taloa ihan kokonaan loppuun. Tää on ainakin melkein valmis. Tää tohon vielä ikkunat, niin pystyy katsoa vähän viidakkoa. Kattokaa kuin hieno se meidän talo on. Käyn katsoa, että onko siellä vielä joku soihtu, mitä mä voisin niinku käyttää. Itse mun pitäisi varmaan tappaa ne puput, että nyt saisi jotain ruokaa. Okei, täällä on. Ei vitsi, mä otin vahingossa hier. Viedään nää nyt ainakin sen luulujauho. Sitten mä tarviin. Tämä. Ei vitsi, mä tein vahingossa keltaista väriä. No nyt tästä tulee kotoa. Et sä syönyt noita kaikkia? Tosiaan kohta vois lopettaa jo tän videon, koska no ei siinä ole mitään järkeä, että tää video kestäisi jonkun 25 miljoonaa tuntia. Ja tää video kestäisi 25 minuuttia, jos mä en ois stopannut tätä videoa silleen tietyissä kohdissa. Laitetaan vähän soihtuja tuohonkin. No nyt siinäkin on soihtu. Ei edes yksi puu on kasvanut. Tosiaan tää video olisi aika hyvä lopetella vaan tähän. Lopetetaan se siihen, että me katsotaan täältä Ei parvekkaan. Mutta tosiaan seuraavassa jaksossa voitaisiin tehdä toi talo tuolta loppuun. Ja sitten voitaisiin rakentaa parveke tähän taloon. Mut ei oikein voi sanoa muuta kuin tilatkaa mun kanavaa, tykätkää tästä videosta. Ja se on